No niin, False Bay. Tämä on vanhan koulukunnan syrahi rannikolta kestävillä periaatteilla viljelty, villifermentoitu ja tynnyrissä ikääntynyt. Tässä mainitaan, että tämä on aitoa viiniä. Meidän vanhan koulun syrah ei ole hillosoppa, vaan siinä on pahdettua tammi, palasia, jotka on lisätty mokkamaun tuomiseksi. Tämä viini, joka on kädessäsi, on fermentoitu vanhan koukunnan mukaan villihiivalla. Ja sitten on ollut suurissa puisissa tynnyreissä ranskaksi foudre tai foudre, en tiedä miten laustaan. Tämä on Paul Boltinotin kotimaille tribuutti. Maukas villi ja elegantti. 14% on ja 7,50. Tämä soveltuu vegaaneille ja vegetariaaneille. Joo, semmonen. Tässä sitä nyt sitten on ja väri on tumma, oikein tommonen purppura. Ehkä hieman semmonen tamminen. Joo, tamminen tunnelma. Kyllä tässä makua on semmoista siitä tammesta varmaankin, mutta en tiedä, kutsuisinko sitä mokaksi kuitenkaan. Niin, semmoinen puunvähäinen maku. Ihan hyvää viiniä. 3/5.